No niin, tervepä terve ja maanantaille ruokavideota. Tässä onkin vähän erilaiset eväät kuin normaalisti, niin spagettia, tuo oli makso euron tuo paketti, minä sen viime viikolla jo ostin, ja sitten on Lidlin takosoosia, takomiksiä, koskenlaskia ja kananjauhen lihaa. Näistä pitäisi evvät tehdä, ja tuossa on pari litraa vettä jo varattu ja tuolla on paistinpannu odottaa, niin mä laitan vähän näitä kuvausjuttuja vähän eri kohtiin, niin katsotaanpa kohta sitten tämä ruoanlaitto-operaatio kokonaisuudessaan sitten. Joo, siitäpä se lähtee tämäkin homma. Otellaan kunhan nää lämpiä, niin ruvetaan lätkiä näitä aineksia sitten. Aineksia pannulle. En tätä kananjauhelihaa nyt mausta sen kummemmin, koska noissa takojutuissa niin on sitä maustetta jo ihan tarpeeksi myöskin tuossa koskenlaskiassa. Pikkuhiljaa alkaa lämpiä nämäkin. Tosiaan minä en pistä sitä spagettia niin kokonaan. Sitä tulisi mitään niin hirviä annos, että laitetaan vain puolet. Alkaa tämäkin tästä. Tätähän ei nyt kannata tää kananjauhelihaa niin ihan täydellä teholla kutosella ottaa, kun tässä ei niinku rasvaa oo, kun se 4%. Tietenkin vois aavistuksen laittaa öljyä tähän kyllä. Näytti vähän vielä olevan. Tosiaan tää oli TikTokissa. Vai oliko se Instagramissa vai missä se tuli tämä idea nyt sitten. Siinä oli aamistuksen verran eri ainekset. Koska oli jostakin jenkkilästä oli se video, mutta samantyylisesti.
tosiaan tarkoitus olisi sitten laittaa nuo koskenlaskijat ja ne kaikki niin tähän sitten pannulle. Toivotaan, että ne kaikki mahtuu tähän sitten. Toivotaan, että tuo takokastike, mikä on tuo pikkupurkki, niin täytyy toivoa, että se ei ole kovin tulista. Tämä kananjauhelija on siinä mielessä vähän työlämpi tehdä, kun tämä on vähän erilainen tämä koostumus, kun tässä ei sitä rasvaa ole niin paljon. Niin jos verrataan normaali jauhelihaa, niin tätä saa tarkasti naputella tämän lihan, että se on, niin kuin olen sanonut aikaisemmin, niin tuollaisena pikkupätkinä mahdollisimman pieneksi tämä saapini. Mutta tämä kananjauheliha alkaa olleen valmis, niin pannaan tuonne vaikka kolmoselle. Ja ruvetaan sotkeen näitä. Otetaan ensin tämä soosi tänne. Maustettu, kunhan minä saan tämä auki. Kuten tosiaan, niin tästä tulee tosi mausteinen ruoka sitten, että saa nähdä, kestääkö meikäläisen maha sitten. Saapiko ravata pöntöllä sitten aika? Paljon jo tosin, niin kuin en tiedä, kuulitteko te? Mä laitoin tänne pikkusen vettä sekkaan. Tässä tuli nyt sitten tämmönen. Tää purkkikin tuli nyt sitten aika puhtaaksi. Se on semmoinen juttu, että laitetaan nämä tänne ja ihan tämmöinen reilu kourallinen vaan tähän näin. Eli olisiko tuon verran tuosta pussukasta, niin noin kolmas osaa. Anna se tuon kaapiin ja sitten en ropia pilikkoon sen kummemmin noita. Saapi tuossa kiehua, kyllä ne sinne uppua. 8-10 minuuttia oli noille pakettisysteemeille keitin aika. Nyt tässä vaiheessa niin
pikkusen vielä. Minä leikon tästä niin tästä koskenlaskijasta nyt jonkun verran. En leikkaa koko juustoa. Minä en halua tästä, kun tää on vähän tämmönen testi. Niin en halua kovin voimakasta sitten tästä. Tämmösiä paloja niin muutama tuolla. Tuommoiset palaa sinne. Sitten tämä paketti pois. Katsotaanpa, sotkeentuuko ne tänne sekaan. Pikkuisen pitää noita näitä vähän pyöräytetä. Nämähän saa nyt sitten sen verran tässä tämäkin olla, että mä sullaan nämä juustot tänne ja katsotaan sitten. Se on aika mukavat on nämä tuoksut kyllä tässä, että oi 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 oi. Pikkusen panno tähän vähän pöhinää lisää, niin saas nämä juustot sulaksi tänne. Sulaamaan tänne oikein nätisti. Joo, oli vähän semmoinen ajatus, että mahtuuko nämä kaikki tähän pannuun, mutta tää on hyvä ollut tämä pannu kyllä. Että onhan mulla tuolla se isompikin pannu löytyy tuolta. Pitää sillä joskus tehdä tota joku wokkityylinen eväs sitten. Tässä vaiheessa on hyvä käydä vähän siivoamassa noita tavaroita täältä. Elimät roskat pois.
Kurat on tuoksut, voi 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 voi. Tähän olisi voinut tietenkin valkosipuliakin laittaa, mutta mulla ei nyt oo tuolla, niin ei oo sitä. No vähän huonoja nämä extempore ruoanlaittojutut, kun huomaa, että se osa niin aineksista puuttuu. Mutta kuten tuossa oli aikaisemmin kauppakassin videolla puhetta, niin no nyt en oo hirveästi semmosia niinku yksittäisiä ostoksia tehnyt, niinku tosiaan niinku maitopurkkia ja tämmöstä, niin ei oo tullut sitten kunnollista kauppakassia, mutta mä ajattelin, että vois jonkunlaisen tehdä tuossa, niin tuossa pääsiäiseksi, kun nyt tulee. Tää saa olla nyt siinä. Pyörätetäänpä täällä. Kattilan pohjaan kiinni. Ei vielä ole. Vielä ei ole. Se on jännä nämä ruokavideot, vaikka kuin koeta tehdä, että ei tulisi kovin pitkä, niin kyllä nämä näyttää venymään sinne parinkymmenen minuuttia aina. En tiedä miksi. Pistin näköjään sitten väärän levynkin vielä kiinni. Vasta 5 minuuttia ollut. Joo, tuo saa laittaa jo kiinni. Ei sulateta alusta asti tuo. Otetaan tuo kattila tuohon tiskipöydälle. Vielä muita sitten.
Siirretäänpä vähän tää kuvaussysteemiä nyt vähän eri lailla tänne. Tässä paketti olemaan aika lailla valmista pian voin. Tämä on nyt ollut sen 9 minuuttia. Täytyy sanoa, että aika iso määrä tuli tätä paketti, että vähempikin olisi piisannut. Mutta pikkusen yliaikaa tätä, kun muutaman kerran on käynyt sillä, että ei ole ollut ihan kypsä, ja sitten tosiaan kun se levy meni vahingossa kiinni. Siitä ja se saa hetken olla siinä ja annan laitetaan tämä nyt sitten tänne. Systeemeitä. Nyt sitten seuraavaksi. Sitten muuta kuin tästä kaivaa tämä systeemi tässä roistamalla painilla pikkusen aavistuksen pienemmäksi näitä paketin systeemeitä, niin tätä on
helpommin niin sanotusti sitten sekoitellaan. Ja sepä on siinä ja ei muuta kuin seuraavaksi lautaselle ja maisteluhommiin sitten. Noin ja sotketaan vielä. Sitä tuli aika jankkia tähän, olisi kyllä voinut kermapurkinkin laittaa aivan hyvin. Ja joo, semmonen on tuo eväs nyt siinä. Ja otetaanpa maistiaiset tässä nyt. Maistiaiset, missä mulla on haarukkaa täällä. Joo, tässä on jonkun verran potkua, ei pahasti. On muuten hyvää. Voi herra Jumala. Toimii. Mä annan 4,5/5 tälle. Joo. Sen kerman olisi vielä saanut laittaa tähän, niin olisi ollut parempaa vielä. Jees. No niin, siinähän oli taas ruoanlaitto videota kerrakseen ja ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava. Se on moro.